verrattuna niinku vaikka tohon ahtimeen. Katsotaan ne kysymykset läpi, mitä... Niin tuntuu kyllä todella niinku neuvostoliittolaiselta toiminnalta. Et... Raspberry Pi, jos joku ei tiedä siitä. Huomenta. Kuvaa taas toinen viikko tätä lakkovelogia. 17. päivä, eli lakkopäivä 17. Päivä alkaa aamupalalla, sitä ajetaan lakkoavustukset menemään. Voi olla, että käyn tuossa autotallissa, pitää käydä vähän pulttikaupassa. Moottorin kasaus on menossa tuohon Mazdaan. Sitten voisi käydä pyöräilemään tai salilla tänään. En ole nyt ihan varma. Nyt on silleen jännä päivä tiiossa, että ei ole minuuttiaikataulua vielä. Mutta eiköhän se vielä kerkeä tästä muodostuu. Mennäänkö kattomaan? Roko! Tule! Täällähän on tosiaan tämmönen tilanne, niin ohjausvaihetta tuossa maalannut ja siistinyt ja vaihtanut kumit siihen. Ja itse autohan tuli nyt maalarilta. Riku Custom Coatilta Lappeenrannasta niin maalasi tämän nyt. Mikä siinä? Joo, tilannehan on tosiaan tämmönen tässä moottorissa nyt kasattu melkein kokonaan. Tohon pitäisi käydä uudet pultit ton kiinnitykseen. Niin mittailen tosta noi mitat ja sit mennään kauppaan. Joo, ajetaan tohon kaakon pulttiin. Sieltä me on käynyt aina noihin harrastevehkeisiin noita irtokamoja ostaa, kun sieltä löytyy hyllystä hyvin tai jos ei löydy, niin ne tilaa sitten. Voisi käydä samalla ruokakaupassa tuosta täyttä jääkaapi. Muistin just tosiaan, että nettikauppatilaukset pitää laittaa pakettiin, niin laitetaan ne ensin, sit pyöräilee, niin ne voi viedä tuossa samalla postiin. Pakko oli tulla heti rauhoittaa tää, että ei unohdu tuo äskeinen fiilis, koska oli ihan sika hauskaa. Varusteet ei ollut overkill ollenkaan, ensin luulin niin, mutta ei ollut. Mutta se pointti. Tuossa kun kävi ulkona pyöräilee, aurinko paistaa pari astetta pakkasta ja ei kiire minnekään, niin eipä oikeastaan parempaa fiilistä voi olla. Siinä mietin just, että ei kannata niinku sitä lähteä surkuttelemaan, että mitä tällä hetkellä ei oo, vaan se, että mitä on ja mistä voi nauttia. Koska moni ei pysty tähän, se käy koko ajan päivätöissä. Ja mutta nyt tää taas muistutti sitä, että kannattaa, niin kun jos on mahdollista, niin hetkestä nauttii. Mut joo, tosiaan nyt käyty ne pultit hakemassa tähän, niin minäpä jatkan tässä moottorin kasausvideon kuvausta. Ja... Nyt on saatu moottorin kasausvideo kuvattua ja seuraavaksi siinä olisi editointi. En tiedä monenko jaksoa se pitää laittaa, sitä tuli niin pitkä, mutta eipä toi nyt ihmekään. Siinä on käyty niin kuin yksityiskohtaisesti kaikki moottorin kasaukseen liittyvät hommat. Ja täällähän tää paketti nyt ois paikallaan. Tai ei paikallaan vielä, mut kasattuna. Laitoin tosiaan tuon turpon tuohon paikalleen, niin saa semmosen vähän käsityksen tuossa moottorin kasausvideolla siitä, että minkä kokoinen tuo itse moottori on ja verrattuna niinku vaikka tuohon ahtimeen, kun monet arvuttelee aina sitä kokoa, että minkä kokoinen se on. Seuraavaksi pitäisikin mennä sitten syömään ja Joona tulee tänne, niin piirretään sille ne Pemarin vanteet, niin päästäis tilaamaan vihdoin ne. Meillä on nyt tuolle firmalle silleen, että pitää koeajaa toinen tehdas. Meillä on Kiikarissa semmonen tehas, missä saa kolmiosaisia vanteita ja sitten erikseen lippuja ja kannuja ja keskiöitä ja jne. Niin piirretään Joonalle 2 tai 3-osaiset vanteet ja ne tehdään koetilaus niillä, että ei mene asiakkaille ensimmäiset tilaukset. Ja jos todetaan, että laatu on hyvää ja palvelu toimii, niin voidaan sieltä sitten tarjota asiakkaillekin tulevaisuudessa tavaraa. Täällähän onkin perinteinen iltashow. Kerrot se, Roko, mitä sä oot mieltä tästä tilanteesta? Niinkö? Näinkö on jo maanantai mennyt? Eikä!
Mitä se mummo sitten sanoi? No kyllä tuolla nyt jo ruuat on ansaittu. Kuten taustalta näkyy, niin komea päivä taas tulossa. Ja tänä aamu alkaa salilla. Jauhemaalauksesta noita runkopalkkia ja sitten moottorin kannakkeita ja sen semmoista tilpehööriä, öljypohjaa ja muuta pääsee siinä moottorihommassa eteenpäin ja koiratkin otin tonne mukaan. Vai mitä Assi? Rokokin näkyy siellä vähän. Tästä kun pääsee kotiin ja saa kamat tonne autotalliin, niin siinä melkein heti niin lähdetään tuohon Joutsenoon laskettelemaan Liisiin ja sen siskon ja buksujen kanssa käydään vähän siinä rinteessä. No nyt olisi haettu näitä. Elikkä öljypohjaan tuli toi Audin jauhemaali, mitä mulla oli jäänyt yksistä vannehommista. Ja sitten näihin muihin tämmönen puolikiiltävä musta. Tossa on kallistuksen vakaajan kiinnikkeitä ja ohjausvaihteen kiinnikkeet ja runkopalkki sitten eteen ja moottori tulee tosiaan tähän kiinni, niin tää oli aika hurjan näköinen, kun 30 vuotta öljyä ja rasvaa ja muuta paskaa sitten tähän ottanut, niin nyt on kyllä tämmönen puolikiiltävä musta, niin todella siistin näköinen ja sama tohon kallistuksen vakaajaan. Joo, huomenta. Se on lakkopäivä 19. Otetaan tähän väliin nyt toi QETA-homma. Tänä aamuna oli tarkoitus mennä salille, mutta ton eilisen laskettelun jälkeen tuntuu kyllä joka paikka olevan niin kippeä, vannaksi on vissiin tullut, niin jätän ton aamusalin välistä. Tänään on illalla menossa kokeilemaan padelia aikaan kerran. Katsotaan ne kysymykset läpi, mitä laitoin tuossa Instassa. Miksi RX-7? Liittyykö auton hankkimiseen joku pidempiaikainen unelma? Ja mitä tekisit toisin? RX-7 siksi, koska se on erilainen kuin muut. Ja mun mielestä se on järkyttävän hieno lähtökohta. Ja se on niinku tehtaalta jo sellaisenaan aika hieno. Pidempiaikainen unelma, no joo. Ennen jo itse asiassa hurjapäät leffaa, kun Vin Diesel ajoi sillä. Niin ennen sitä on jo siitä niinku haaveilu, että tommonen pitäisi saada. Mitä tekisit toisin? No, aika paljon. Hankalaa mennä sanomaan, mutta siis kaiken tekisi ainakin paremmin, koska on oppinut sen. Ja seuraava kysymys. Onko isäsi tekemä kaarimankeli vielä tallella? Oli varmaan aikoina Kiteen ainut kaarimankeli. Joo, totta puhut. On tallella edelleen. Itse asiassa Matsan kaaret on rullattu sillä. Mulla ei ole vieläkään sellaista nykyaikaista alumiinista. Se varmaan kestää 6000 vuotta vielä ehjänä, koska se on tehty raudasta. Kiinnostaisi tietää, mitä tuollainen vuotuinen huolto maksaa kaudelta. No, jos nyt puhutaan tästä Mazdasta ja sen moottorin purkamisesta, niin se ei ole todellakaan vuotuinen huolto, että se aukastaan. Moottorin tiivisteen vaihto maksaa noin niin kuin tonnin, jos siellä on kaikki niin kuin ehjää. Perusvuotuinen huolto sille Mazdalle ei mitään kummempaa, jos se moottori on tehty kunnolla ja se toimii, niin ihan perus öljyt, tulpat, JNE, ei sille tarvitse sen kummempaa tehdä kuin millekään muullekaan mäntämoottorille esimerkiksi. Laita holset, no en laita. Ehkä sekin päivä koittaa, mutta ei varmaan tämän auton kohdalla. Miten uskalsit lähteä purkamaan autoa ihan palasiksi ensimmäistä kertaa? No ihan sen takia, että se hajosi silloin. 2014 heinäkuussa ostin, syyskuussa 7. päivä, kun mulla on synttärit, niin se hajosi. Ja se kävi silleen, että kiihdytyksessä se rupesi käymään niin kuin huonosti ja arvasin siinä, että nyt on joku isompi ongelma. Ja se auto liikkui ajamalla vielä, ajoin tuosta kutostieltä silloiselle vuokratallille,
ja sammutin se siihen pihaan, koska totesin, että nyt kun tämä ajamalla menee, niin ei tarvitse hinata. Ajoin sinne, ei lähtenyt enää sen jälkeen käyntiin, sitten mitattiin siitä puristuksia, niin toinen kammio näytti nolla ja totesin, että ei kai se auta kuin avata ja ei ollut vaihtoehtoja. Se oli ensimmäinen moottori, minkä oli ikinä aukassut, niin ei oikein tiennyt mitä odottaa, että ihan vaan rohkeasti siitä syystä, että rahaa ei ollut viiestä jollekin muulle, niin itse piti tutustua. Niin kuin monessa muussakin hommassa on ollut, että pakko on ollut opetella, koska ei ole rahaa vielä jollekin muulle. Ja toistaiseksi se haluaa niin kuin oppia itse. Ja silleen sitä oppiikin. Miten lopulta sait perseesi ylös sohvalta ja aloit suunnittelemaan podcastia? No, siinä vaiheessa ei ollut oikeastaan perse sohvalla, että tehty kaiken näköistä muutakin jo. Mutta podcastihän lähti siitä, että olisin halunnut sellaista kuunnella, ja sellaista ei Suomessa ollut, tai suomeksi. Ja eikä oikein ehkä englanniskaan tällä vastaavalla tyylillä, mitä sitä itse teen, niin sekin asia piti tehdä itse, koska sellaista ei ollut. Taisi tietää, mikä on pisin aika, mitä Mazda on ollut ehjänä kautta ajossa. 4 vuotta. Kilometrejä ehkä noin 15-10 tonni. Pidätkö kirjaa, mitä on mennyt projekteihin rahaa, vaikka kaikki rahat meneekin? No joo, siis kaikki menee niinku, no, menee ja menee. Kyllä nyt pitää laittaa vähän sivuunkin sitä rahaa, mutta niin tyhmä ei pidä olla, että ihan kaiken laittaa autoihin, että ihan pienen sivun laittaa säästöön. Olen joskus laskenut esimerkiksi Nissanin projektiin, paljon meni silloin ekana talvena, kun tein siihen ne pussijouset, poppilaitteet, vanteet, noin poispäin. En muista, olikohan jotain 5-4 tonnin luokkaa. Ja siinä vaiheessa taas muistin, että ei kannata laskea, että millä tavalla RX-seiska heijastaa omaan luonteeseesi. No ainakin sillä tavalla, että se on erilainen kuin muut. Miten autoharrastus on vaikuttanut sinun ihmisenä? Oletko löytänyt itsestäsi uusia vahvuuksia? No joo, olen aina sanonut, että vihaa ihmisiä, mutta ehkä tämän harrastuksen pohjalta on sitten löytynyt sellaisia ihmisiä, ketä en vihaa. Niin että lähtökohtaisesti en yleensä tykkää ihmisistä, että tykkään olla yksin, mutta nyt sitten monet on varmaan huomannut, että joo, tykkään jutella ihmisten kanssa ja noin poispäin, että kun ne ihmiset on niinku samantyylisiä kuin itse. Millainen setup sulla on, kun kuvaat podcasteja ja videoita? Okei, eli kamera, millä nyttenkin kuvaan, on Sonin A6400, ja siinä on Sigman 16mm f1.4 linssi kiinni nyt. Ja se on hyvin usein paikallaan aina tuolla tallissa, koska se on laajin linssi mulla ja valovoimainen ja hyvin usein myös noissa podcasteissa kiinni. Valokuvausta varten sitten useita erilaisia 56mm f1.4, 30mm f1.4, 210mm manuaali, 18-105 f4, Sony oma. Mikit on tämmöiset Samsonin Q2U:t, USB-mikit, ja ne mulla on sitten ihan ilman niin kuin mikseriä kautta tallennuslaitetta niin kuin läppärissä, ja sitten ne on niin kuin virtuaali-inputteina sitten voice-meterissä, ja sitten ne syötetään siitä niin kuin sitten Audacity, mistä mä sen nauhoitan, ja editoin sitten tuolla Adobe Premiere Prolla. Paras vaihdelaatikko. No, niin. Automaatti on paras. Koirakin oli sitä mieltä, että ei. Mikä on ollut elämäsi paras hetki rakenteluissa? No, kyllä se ehdottomasti on se hetki, kun ensimmäisen kerran se vankkelimoottori lähti itse rakentamisen jälkeen käyntiin. Jos mä löydän sen videoklipin, niin mä etin sen tähän, niin te ehkä saatte käsityksen siitä fiiliksestä, mikä se voi olla. Makkaraperunat vai kanakori huotsikalla? No lähtökohtaisesti ei kumpikaan, mutta jos noista on ihan pakko valita, niin kanakori. Hienon auto, mitä olet kuvannut. Hakuntonin GTR tuli nyt ihan ekana mieleen. Se on vaan semmoinen jotenkin niinku kokonaisuus, mikä on niinku järkyttävän hieno. Niin, piti arpoa
Pipo parhaan kysymyksen lähettäjälle. Kyllä nyt kun näistä miettii, niin pakko on laittaa Pipo tolle Kaarimankelin kysymykselle, koska siitä tuli taas nuoruus mieleen ja muistaa taas sen, että mistä on niinku aloitettu tämä harrastus. Että... Joo, uusimmassa GT-lehdessä mun kirjoittama artikkeli. Ja GT-makasina halusi muistaa siitä, lähetti mulle paketin. En tiedä mitä siellä on. Tämä todistus on myönnetty henkilölle Petri Varis. Autoharrastajien AA-kerhon osallistumisesta GTI-makasinessa. Sitten on parit kalenteri ja parit lehet vielä kaupan päälle. Ihan mukava muisto laittaa talliseinille tästä homma. Kiitokset. Tutustukaa GTI-lehteen, jos ette ole vielä tutustunut. Kahdeskymmenes lakkopäivä. Ja joo, aamu meni tuossa 3D-piirtäessä vannetta taas ja muitakin koneella tehtäviä hommia siinä puhastellessa. Mutta tänään päätin sitten, että pidetään niinku liikuntahommista lepopäivä ja voisi olla tallissa tänään. Niin moottoria saanut tuossa nippuun, niin katsotaan vähän. Elikkä siinähän se olisi, tuli muutenkin niinku siivottua vähän paikkoja, pahvilaatikot roskiin ja sen semmoista. Mutta joo, tää alkaisi olla pikkuhiljaa niinku paikalle nostoa vaille, että loput kasaan paikalla ollessa. Ainoa, että noin suutin kiskotteen vielä uusiksi tuossa, kun kone on tässä pukissa. Niin, tai noin kiskothan on niinku jää samat, mutta kiinnikkeet niille teen uusiksi. Katsotaan, miten se pyörähtää tuo pukki. Tämä pukki toivottavasti pyörähän, mutta... Elikkä täällä on tämmönen kampi. Tällä saadaan pyöritettyä tätä moottoria tässä telineessä. Tossa nähdään nyt toi uusi alumiininen öljypohja, mikä on myös nyt jauhemaalattu. Joo. Joutsenossa tosiaan käytän aina tuossa L-tekniikalla noita ja noi on maalattu sitten tuolla VHT Brinklellä AMV:ltä sitä maalia sitten ja alumiiniosia joitain sitten kiiloteltu tuossa ja sen semmoista. Tänne laitoin nyt apurungon paikalleen ja ohjausvaihe siellä nyt putsattuna, maalattuna, kiillotettuna, ähelletty sinne paikalleen. Ja kohtahan tämä olisi siinä kunnossa, että tänne voisi laittaa moottoriin nostamaan. Tuossa huomenna sitten varmaan jatkan pistän noin kallistuksen vakaajaa ja sen semmoista. Joo, jotenkin niinku autoharrastajat ainakin varmaan voi samaistua tähän, mutta en löytänyt öljyn lämpötilaa anturiin. On vissiin hävittänyt se vahingossa, kun on hävittänyt se vakio öljypohja. Niin, siitä sitten tilanne jotenkin eskaloitu. Soittelin sitten tuossa parin viestin jälkeen Souka Antille, semmoinen kuin Soukka Motorsports-firma, jotenkin tämä tilanne nyt eskaloitu siihen, että mulle vissiin nyt sitten vaihtuu moottoriohjauskin tuossa autossa samalla, mistä on vähän haaveilla, mutta tehdään Antin kanssa siinä vähän yhteistyöhommaa ja sen semmoista, että menee nyt sitten johtosarjat uusiksi ja kaikki, että mut joo, tänään tosiaan tuolta liitostakin tuli, tai paperiliittohan ilmoitti sitten tänään, eli 20. päivä tammikuuta, että jatkaa 19. päivä helmikuulle lakkoa. Itse tosiaan kuulun tuohon sähköliittoon. Olettaisin, että sähköliitto ilmoittaa huomenna myös tuosta lakon jatkamisesta. Ja itseäni ei kyllä todellakaan haittaa, kuten näette, että tässä vähän pari pikku juttu on tekemistä ja olen sinänsä tähän tilanteeseen varautunut niin kuin henkisesti ja taloudellisesti, että en koe tätä semmoisena niin kuin ongelmana, että minun mielestä tässä taistellaan niin kuin hyvän asian puolesta. Toivon, että tällä olisi niin kuin vaikutusta tällä hommalla. Jaa, tämmönenkö se sitten pitää rakentaa siihen autoon vielä?
joo, nyt näyttää tilanne siltä, että tuota, sitä lunta on tosiaan tullut niin kuin aika rajusti. Joo, on sitä ihan jonkun verran tullut. Tässähän tätä ilmaston lämpenemistä on taas kaikille. Onhan tuota lunta. Vissiin tehnyt 1,5 tuntia kohta lumitöitä, mutta teillehän pitää tehdä tuota pissipolut tuonne takapihaan. Ai Assi lähtikin jo tekemään. Sinne se mäyrä menee. Tehdäänhän tuohon polkua vähän. Ihan se päivä meni tallissa ja nyt olisi vuorossa pizzanpaisto hommia. Voi olla, että tänään ei ehkä hirveästi muuta tule tehtyäkään, mutta huomenna olisi taas laskettelupäivä, koska niin paljon tuli lunta, niin olisi mukava lähteä rinteeseen, tietää, että siellä on rinteet hyvässä kunnossa. Tästä on tullut uusi lemppari. On kyllä hyvää tavaraa, mutta kylmää pitää olla. Katsotaan pentuliveestä, kun pennut lähtee uuteen kotiin. Rokola meinaa tulla vähän suruun puseeroon. Ei, siellä ei lentoa kohta, Roko. Joo, se olisi lakkopäivää vissiin 22. Sunnuntai. Tänään olisi tota salipäivä ja sitten pitäisi tuossa, tai itse asiassa tuossa äsken jo itse asiassa piirtelin vähän noita 3D-kuvia ja niitä pitäisi vielä tehdä lisää. Ja eilen illalla sitten kokeilin koodata Mille huuvat? Eilen illalla kokeilin sitten vähän koodalla sitä Raspberry Piitä, mikä mulla on siinä Mazdan mittaristossa, ja päivitin sen softan siihen ja tota nyt pitäisi sitten selvittää, että mahtuuko se siihen 3B plussaa se kanväylämoduuli, vai jouvuks me hommaamaan vaan sen raspinkin uuden, vai mitä sen systeemin kanssa tehdään. Pitää nyt vähän miettiä, että mikä on niinku järkevin vaihtoehto sen, jos se eku nyt. Että tää nyt taas laajenee koko ajan, että jos se eku nyt vaihtuu, niin mitä sen mittariston kanssa tehdään. Että iltaa. Se on sunnuntai-ilta 22. päivä. Ja tuota, tää päivä on mennytkin tässä sitten aika lailla niin tota, tietokonehommissa. Jalkajumppa oli tossa tosiaan ennen sitä, mutta sen jälkeen sit innostuin vähän tutustua tuohon RealDash-softaan ja sitten tutustua siihen, että kuinka se saadaan Raspberry Piille. Ja tota, siinä se on mennyt vähän koodailessa nyt. Ja nyt tossa on tosiaan kokeilussa, laitoin kiinni näytön ja Raspberry Piin tonne tota, autoon, niin voidaan katsoa vähän miltä se homma näyttää. Eli täällä on nyt tämmönen todella väliaikainen systeemi, mutta tossa on nyt Raspberry Pi, jos joku ei tiedä siitä. Eli tää on tämmönen Linux-pohjainen minitietokone, ja siitä lähtee nyt HDMI-kaapeli tonne näytölle. Ja tää on ollut mulla aikaisemminkin tää systeemi, mutta halusin tähän vähän erilaisista systeemiä. Niin tota, täältä se näyttäisi nyt sitten niinku autossa paikallaan. Tämähän on nytten niinku semmonen RealDashin stokki joku mittaristo, mikä on sitten muokattavissa, mutta tota, se ei varmaan jää sellaisekseen, mutta ihan nyt niin kuin mielenkiinnosta laitoin vähän ja fiilistelle tässä, että miltä se näyttäisi täältä kuskin paikalta katsottuna sitten täältä näin ikkästi. Mutta joo, sellainen. Ja tallissa tosiaan myös tällä viikkoa
Elikkä konehuone näyttää tällä hetkellä tältä. Niin, tänne on tupsahtanut nytten noin jauhemaalauksesta käydyt runkopalkki ja sit maalasin itse tota ohjausvaihetta ja kiillotettu ja täällä on sitten jauhemaalattuja osia ja sen sellaista. Nyt on mukava niputtaa, kun on puhtaita osia ja kunnostettuja ja siistittyjä. No okei, vaihelaatikko ei ole kovin putsatun näköinen kylläkään, mutta sitten on tuossa uusi jarrupääsylinteri 929 Mazdasta johtuen tulevaisuuden suunnitelmiin jarrumuutoksiin liittyen. Ja mutta sellaista. Tänne on hyvä ruveta sitten kasailemaan moottoria. Ja tosiaan moottorikin on täällä nyt niin kuin kasattuna. Tällä viikolla tosiaan piti tulla noin rengaskoneet Suomeen, mutta se laiva on vissiin 3 viikkoa myöhässä, että ei sitten vieläkään. Että tosiaan mulla on tulossa tuohon nurkkaan niin kuin kaikki viimeisen päälle rengaslaitteet kyllä, että niitäkin on tarkoitus tehdä tässä tulevaisuudessa. Mutta tosiaan joo, tämmönen viikko tällä kertaa. Ja jos kiinnostaa näitä V-logi-hommia, niin voin näitä tehdä silloin tällä jatkossakin. Jatkuvasti en jaksa kuvata, koska aika raskasta on pyöriä koittaa kuvata niin kuin kaikkia tekemisiä ja muuten. Mutta sen verran voisi varmaan avautua tuosta lakkohommasta niin kuin omia henkilökohtaisia mielipiteitä. Niin joo, nythän tuli joku korkeimman oikeuden päätös, että nämä vesilaitoksilla ja lämpölaitoksilla UPM-työntekijät, niiden on palattava töihin. No okei, ymmärrän sen siinä mielessä, mutta erittäin outoa on se, että millä työehdoilla ne tekee töitä siellä. No ne tekee töitä sillä työehdoilla, mitä työnantaja on yksipuoleisesti nyt määrännyt. Niin tuntuu kyllä todella niin kuin neuvostoliittolaiselta toiminnalta, että jos joku nyt tähän asiaan niin kuin perehtynyt, että minkä takia niin kuin UPM-työntekijät on lakossa. Ja tosiaan tilanne on hurja ja mielenkiintoinen. Ei vissiin Suomessa ole ihan äsken ollut tämmöistä tilannetta. Joku sanoi, että vastaava tilanne on ollut ennen sotia, mutta mielenkiinnolla tätä odotan, että mihinkä tämä tässä nyt ajautuu tämä tilanne. Toivon, että tällä työtaistelulla olisi jotain merkitystä siihen ja toivon todellakin, että tämmöinen kulttuuri, mitä UPM tällä hetkellä yrittää ajaa, niin se ei ajautu Suomeen. Ja me on niin kuin itse valmis jopa menettämään niin kuin oman työpaikkani sen puolesta, että tämmöinen kulttuuri ei ajaudu Suomeen. Sen näkee nyt sitten joskus, että mitenkä tämä nyt sitten loppupeleissä päättyy. Hei, erittäin suuri kiitos, että katsoit videon. Ja joo, tätä hommaa voit ilmaiseksi tukea sillä, että pistät tuolta kanavan tilaukseen. Ja tykkäät videosta ja mielellään jaat myös videoita ja mielellään myös kommentoit videota. Ja nettikauppa, sieltä saa sitten tilattua maksullista tukea ja sillä tukee tosiaan tämän kanavan toimintaa ja näitä projekteja, mitä tässä nyt touhutaan. Ja tosiaan nyt tilannehan on eskaloitunut siihen, että näyttää siltä, että tähän RX-7 asennetaan se MaxEQ. Ja tosiaan mittaristomodi ja kaiken näköistä on tulossa ja niitä on tarkoitus videoida. Ihan katsojienkin iloksi, myös omaksi ilokseni on mukava tehdä välillä näitä videoita. Ja moottorin kasauksesta tosiaan tulossa lähiaikoina ihan semmoinen niin kuin seikkaperäinen videosarja, että miten tuommoinen vankkelimoottori kasataan ja mitä asioita siinä on niin otettava huomioon. Mutta näin, ei muuta kuin kiitoksia ja seuraavaan videoon.